Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt sitten tätä vuotajaa on etsitty näistä dokumenttien, kuka on vuotanut ja selvinnyt nyt, että on joku sotilastukikohdassa ollut työskennellyt henkilö, joka ilmeisesti ei ollut missään korkeassa asemassakaan. Mitä se kertoo Yhdysvaltain näiden arkojen ja salaistenkin dokumenttien valvonnasta? Jos ajatellaan, että tällä Donald Trumpilla oli sentään salaisia papereita, niin oli kassakaapissa, niin nykyinen presidentti Joe Bidenin salaiset paperit löytyi jopa avoautosta ja ympärinsä eri puolilta, missä hän oli kulkenut tai pitänyt jonkinlaista toimistoa. Ja hänen Donald Trumpin paperit, niitä tutki FBI, vaikka se oli käynyt jo siellä pari viikkoa ennen, niin se teki silti rynnäkön tutkimaan niitä, että olikohan se tosissaan tutkimassa niitä salaisia papereita, kun se oli kerran jo nähnyt ne. Ehkä sieltä kassakaapista haettiin vähän muutakin. Mutta Joe Bidenin kohdalla hänen lakitoimistonsa, nämä palveluksessa olevat työntekijät, metsästi niitä salaisia dokumentteja, joita on jätetty sinne ja tänne. Mutta nyt sitten tässä koko hommassa on oleellista, ei ole vaan se, että kuka on ne vuodattanut, vaan mikä niiden sisältö on. Nyt koko ajan yritetään samoiten kuin oli Hillary Clintonin papereiden tai sähköpostiviestien kohdalla, niin yritetään se asia aika lailla niin kuin pimittää. Ei puhuta siitä varsinaisesta asiasta, mitä nämä dokumentit, jotka on ihan virallisia dokumentteja. Niitä ei siis ole ollutkaan 50 eikä yli 100, vaan nyt jo puhutaan, että tämä henkilö on kopioinut yli 300 dokumenttia, josta hän on ottanut sitten kuvatkin, kun se olisi ollut työlästä ruveta kaikkia kirjoittamaan ylöskään. Ajatelkaa, siis hän on voinut ottaa näistä salaisista dokumenteista kopiot, ja hän on vaan ollut sotilastukikohdassa töissä. Kuinkahan moni Yhdysvalloissa siis pääsee näihin salaisiin dokumentteihin, ja luulisi sieltä nyt Venäjällä ainakin yhden agentin olevan, joka saisi nämä samat tiedot. Siis Yhdysvaltain tämä touhu vaikuttaa kyllä aika amatöörimäiseltä. Ja nyt sitten kun ajatellaan sitä sisältöä, niin se on aika todellakin huolestuttava. Siellä esitetään esimerkiksi, että Egypti olisi ollut valmis toimittamaan Venäjälle 40 000 ohjusta käytettäväksi Ukrainaa vastaan. Ja siellä oli kaikenlaista muutakin asehankintaa. No sitten sitä vaan kuitataan, että ei tiedetä, ei tietääksemme, että Egypti ole Venäjälle niitä hankkinut. No kyllä se tuntuu olevan se, että tuo, jos kerran tuollainen luku mainitaan ja se on virallisessa raportissa, niin luulisi, että sitä olisi seurattu, että kävikö niin. Joka tapauksessa siellä on paljon huolestuttavia seikkoja ihan tämän Ukrainan sodan kannalta. Nyt siis paljastuu, että toinen ja kolmas päivä ihan kohta toukokuuta on laskettu, että nämä perinteiset ilmatorjuntaohjukset, mitä Ukrainalla on ollut, ne loppuvat. Eli se perinteinen ilmapuolustus, mitä Ukrainalla on, niin se katoaa. Ja 23. päivä toukokuuta pitäisi olla niin, että lähes kaikki aseet, ilmatorjuntajärjestelmät ovat loppu. Se on ihan hirvittävä tilanne. Se tarkoittaisi siis sitä, että Venäjä voi odottaa vaan tuota hetkeä ruveta ohjuksilla terrorisoimaan koko Ukrainaa, koska Ukraina ei kykenisi torjumaan ollenkaan näitä ohjuksia. Tämä pistää ajattelemaan myöskin Suomen kannalta ja Naton kannalta tämän tilanteen. Eli toisin sanoen, niin eihän NATO-mailla ole, eikä Suomellakaan ole mitään semmoisia määriä ohjuksia, mitä pitäisi olla. Joku sanoi, että mistä se Ilkka tietää, että kuinka paljon iskaria ja muita ohjuksia. Enhän minä voi tietää, ei sitä. Ne on salaisia tietoja. Venäjä
Varmaan vakoiluorganisaatiot Yhdysvalloissakin ovat niitä kauheasti yrittäneet selvittää, mutta tarkkaa määrää on mahdoton sanoa. Se vaan tiedetään, että niitä on vielä aika paljonkin Venäjällä ilmeisesti. Ja tämä kysymys on sinänsä hyvin vakava. Kysymys on siis siitä, pystyykö Venäjä tällä organisaatiollaan, eli sillä, että se on siirtynyt tämmöiseen sotatalouteen, niin tuottamaan kuinka paljon näitä ohjuksia ja ammuksia. Siis loppujen lopuksi tämä on menossa nyt siihen vaiheeseen, että nämä tykistöammukset ja ohjukset, ne on ratkaisevassa roolissa, kuinka tuossa Ukrainan sodassa käy. Jos ei ole tykinammuksia, niin tykistö ei voi tukea joukkoja. Ja Ukrainakin on onnistunut tykistöllään tekemään melkoisia tuhoja venäläisten keskuudessa. Ja toisinpäin Venäjän tykistö on myöskin tehnyt tuhojaan Ukrainan keskuudessa. Eli nyt tässä näissä vuodesta dokumenteista näkee, että Ukraina on todella vaikeassa tilanteessa. Ne vastahyökkäyksen varatut resurssit ja kaikki muukin näyttää nyt siltä, että ne eivät näytä ollenkaan riittävältä. Ja nyt jos sä lähdet hyökkäykseen, tämmöiseen vastaan tai minkä tahansa hyökkäykseen, ja sulla ei ole riittäviä resursseja, niin se kyllä helposti johtaa ihan siis hirvittävään tuhoon. Ja jos Ukraina tuhoaa nämä joukot, jotka on nyt koulutettu ja ovat tähän vastahyökkäykseen suunniteltu, niin millä ihmeellä se sitten jatkaa sitä sotaa? Eli kyllä tämä on todella vakava paikka. Ja samalla se kertoo sen, että kun meillä lännessä ainakin, niin koko ajan on annettu ymmärtää meidän median ja muun kautta just päinvastoin, että Ukrainalla ei ole mitään hätää ja kaikki asiat on menossa ihan hyvään suuntaan ja koko ajan puhutaan mahdollisesta menestyksestä, ainakin torjuntavoitosta ja sillä tavalla. Mutta nämä on sellaisia asioita, että kyllähän meidän pitäisi tietää lähempänä sitä totuutta, miten ihmeessä Ukrainaa voidaan auttaakaan, jos ei ole todellista kuvaa, mitä siellä todellisuudessa tapahtuu ja mitkä on ne voimasuhteet ja muut. Eli tämähän on ollut nyt hämärän peitossa, nämä voimasuhteet. Ja sitten näissä dokumenteissa on ukrainalaisten joukkojen, prikaatien ja muiden tarkat rakenteet, aseet, mitkä heillä on käytettävissä ja muut. Eli Venäjä pystyy sitten aika hyvin varautumaan ja näkemään, minkälaista tulivoimaa Ukrainalla on. Eli tämä vuoto tulee kiusalliseen ajankohtaan, erityisen kiusalliseen ajankohtaan, mutta mä luulen, että se vuotaja tai näin, niin kuka tahansa, joka on näitä dokumentteja nähnyt, niin täytyy olla hämmästynyt siitä, miten ne dokumentit poikkeaa siitä, mitä meidän mediat, valtamediat puhuu. Ja edelleenkään nämä valtamediat eivät halua puhua kaikista niiden dokumenttien yksityiskohdista, siitä mitä ne tosiaan osoittaa. Jos tosiaan ajatellaan sitä, että tämä on niin suuri skandaali, siis missä tahansa muussa systeemissä, jos ei olisi tämmöinen suosikki järjestelmä, jos Suomen media ei olisi CNN:n jotenkin vahvasti kytköksissä, niin kyllähän meilläkin nyt huudettaisiin aivan kirkuen otsikot, että tämä Yhdysvaltain hallinto, Bidenin hallinto on jäänyt kiinni vakavista rikoksista. Siis kyllähän valtiopäämiesten vakoilu ja kaiken tiedon kerääminen, niin kyllähän siinä laitonta, sehän on laitonta ja yksityisyyteenkin vielä puuttuvaa, niin kyllähän se on täytynyt, kuka tahansa nähnyt, niin olla järkyttävä. Ja näinhän ilmeisesti tämmöisen 20 pienelle ryhmälle niitä rupesi ihmeissään levittämään. Ja se tosiaan alkoi jo 4 kuukautta sitten. Eli tämä kertoo sen, että
meiltä ja kansalta salataan. Annetaan ihan eri kuva, mitä todellisuudessa tiedustelut kertovat. Ja Suomessakin on esitelty näiden asiantuntijoiden ja ties minkä mukaan ihan täyttä puppua. Siis nämä dokumentit osoittaa sen, että se, mitä Suomenkin kansalle media on kertonut, niin se ei pidä paikkaansa, vaan tilanne on hyvinkin toisenlainen. Ja tämä herättää sen kysymyksen, että jos meillä olisi oikeasti käytettävissä nämä tiedustelutiedot ja todelliset tiedot, niin miten toisenlainen olisi ollut ja olisi näiden tilannearviot. Ja nyt kun me näemme nämä dokumentit, me näemme tämän sodankäynnin kulun siellä Ukrainassa, niin me näemme, miten heikosti Suomi on varautunut mihinkään todelliseen sotaan. Siis meillä ei ole kapasiteettia. Meillä on vain ilmatorjunta kestää ihan hetken. Jos se ilmatorjunta saa iskuja, niin kuin nyt tällä hetkellä meillä ei ole vielä mitään Israelinkaan ilmatorjuntaa, meidän Hornetit muka hoitaa sen, mutta ne Hornetit voidaan ampua alas. Ja joka tapauksessa, niin tästä voidaan päätellä, miten heikolla Suomen puolustuskyky on. Siis vaikka meillä on kyllä maanpuolustustahtoa ja tämmöistä, meillä ei ole viime aikoina jo 77 vuoteen sodittu, joten meillä ei ole välitöntä tietoa meidän armeijan upseereilla tai kenraaleilla ja muilla nykyaikaisesta sodankäynnistä Venäjää vastaan. Ja sitä nyt sitten näiden sotilasoppilaitoksissa yritetään kerätä, koska kyllä näillä upseereilla on niin paljon puuhaa, että eivät he nyt kerkeä eikä ole aikaa tutustua nyt Venäjän ja Ukrainan sotaan oikeasti sillä tavalla, että mistä sitten saa tietoakaan. Ja näin ollen niin se totuus ilmeisesti on se, että meillä on niin kuin valehdeltu, että me ollaan jonkunlainen sotilasjätti ja meillä on sitä ja sitä. Todellisuudessa Suomi on materiaalisesti 51. rankin listalla ja tämän NATO-maista siellä viivan melkein toisella puolen välin alapuolella. Joka tapauksessa Suomi ei ole sotilaallisesti todellisuudessa varautunut mihinkään sotaan, pitkäkistoisen sotaan. Ja tämä sitten laittaa juuri sen kysymyksen, että onko sitten ainut todellinen turva, tämä ydinaseturva. Mutta siis se ongelma, mikä meillä on, että me koko ajan puhumme siitä, että Venäjä lähtisi joukoillaan hyökkäämään Suomeen useasta eri kohdasta, joka tekee sen, että nämä meidän 100 modernia tankkia kyllä aika pieniin määrin menee. Ja itse asiassahan Pekka Toverikin sanoi ja monet muut on sanoneet, että ei niitä tankkeja voi jakaa, että ne täytyy muodostaa yksi joukko. No sittenhän suurin osa Suomesta jää ilman tankkeja. Tämä juttuhan on ihan jokainen sen ymmärtää, että ei Suomessa ole sellaista kalustomäärää, joka kestäisi pitkäaikaista sotaa. Ja toisekseen, niin eikä nyt Venäjällä ole ensisijaisesti tarvettakaan niitä maajoukkoja tuoda. Se voi ampua Iskars-ohjuksia ja muita ohjuksia, siis nyt jos se haluaa. Se on sitten eri asia, haluaako se ja mikä on tilanne. Nyt me tarkastellaan näin ihan sotilaallisesti niitä mahdollisuuksia, mitä Suomella on. Tässä tuo aurinkokin valo tulee koko ajan eteen, niin se on ihan siirryt sen verran, ettei se häiritse. Niin sitä meidän realistista todellisuudettahan meidän pitää niin kuin tarkastella. Niin realistisessa todellisuudessa siis Venäjällä on ilmeisesti aika suurikin määrä vielä iskarohjuksia ja muuta ohjuskalustoa, jolla se voi iskeä ihan minne haluaa Suomessa. Meillä ei ole mitään keinoa torjua tällä hetkellä. Meillä ehkä on tämän vuosikymmenen lopussa sitten jotain kalustoa, jolla torjua Israelista tai muuta saatua,
mutta lähivuosina meillä ei ole mitään keinoa torjua näitä iskaroojuksia ja muita. Eikä meillä ole mitään tietoa, että NATO-maat olisivat meille niitä tai Yhdysvallat antamassa meille ilmatorjuntajärjestelmiä, koska se tarvitsee niitä itse. Ja jos antaa, niin niiden lukumäärä on, jokainen ymmärtää, käytännössä lähes täysin riittämätön. Niitä pitäisi olla niin paljon, jotta, ja lisäksi eihän näitä ohjuksia pysty estämään mikään. Ei Yhdysvaltaankaan järjestelmä näitä yliääniohjuksia todennäköisesti pysty torjumaan. Se ei ole mitenkään niin kuin varma. Ja jos useita ohjuksia ammutaan, niin aina joku pääsee maaliin. Näin ollen Suomen eduskunta, presidentin linnakka, koko meidän hallinto on suojatonta tavallaan. Ja tässä on niin kuin nukuttu tämmöistä prinsessa ruususen vai kenen unta siinä on nukuttukaan. Mutta joka tapauksessa niin todellisuus on karmea. Meillä on 3 päämuuntajaa. Ensimmäinen, kun tuhotaan, yksi iskarohjus pystyy sen tuhoamaan, ei tarvitse siis kuin yksi ohjus, niin sen jälkeen tilanne on, että tämä teollisuus on vaikeuksissa ja ollaan todella vaikeassa tilanteessa. 2 tuhotaan, niin käytännössä meidän teollisuuden energia määrät ei riitä enää ollenkaan, se alkaa koko ajan, se joudutaan ajamaan alas. Ja kun 3, niin meillä ei ole sähköä ollenkaan. Siinä on turha sitten miettiä, että on hienoja tuulivoimaloita. Jos ei ole muuntajia, niin ei ole kyllä sähköä. Ja muuntajien korjaaminen ja uuden rakentaminen vie uskomattoman kauan aikaa. Eli Suomi on kaikessa hiljaisuudessa ajautunut siihen tilanteeseen, että se on aika suojaton. Ja tästä meille ei ole kerrottu ollenkaan. Mä oon yrittänyt tätä teille puhua, mutta nyt kun on dokumentit, niin nyt me voimme puhua siitä ja niiden valossa näemme, mitä esimerkiksi Ukrainassa on tapahtunut. Eli toisin sanoen aseet, niitä tarvitaan mahdottoman paljon, jos lähdetään sotaan esimerkiksi Venäjää vastaan. Ja tämmöisiä määriä Suomessa ei ole, vaikka myös kuinka joukkoja, eikä meillä nyt joukkojakaan niin kauheasti ole. Niin nyt ihan talonpoikaisjärjellä ajatellen, niin kyllä meillä vähän niin kuin tämä homma on, niin kuin jokainen järkevä ihminen on sen koko ajan oivaltanut, että Suomen maanpuolustus on keskeistä osin laiminlyöty, jos ajatellaan, että sen pitäisi kestää sotaa. Kun Suomen armeija on satsattu 1 tai 1,1, parhaimmillaan 1,3, ennen kuin nyt ollaan sitten satsaamassa mahdollisesti 2% bruttokansantuotteesta, niin eihän sillä, sehän tarkoittaa, että Suomi on niin kuin ajettu alas jo vuosikymmeniä armeijaa. Jotain aseita on saatu, jotain on, mutta se ei tarkoita sitä, että meidän kyky puolustaa maatamme olisi mitenkään erityisen vahva. Jos meillä on kenttätykkejä, jotka on vanhoja ja ajastaan jäljelläneitä lyhyillä kantamalla ja koko järjestelmä hyvin haavoittuvainen, panssarivaunus on se hyvä puoli, että niissä on ne suojaa. Jos te lähdette tuolla jollakin tavallisella kuorma-autolla tai tämmöisillä vetämään näitä tykkejä, niin nehän on ihan yksinkertaisia maaleja tuottavaksi. Eli koko tämä homma on perustunut, ja niinhän se yleensä on, että se perustuu sille, että nämä virkamiehet ja muut, jokainen tekee vain oman hommansa ja kukaan ei ota vastuuta siitä kokonaisuudesta, kun ei kerran ole rahaa. Se on vaatinut hallituksilta armeijaan satsaamista ihan toisella tavalla, mitä nyt on tehty. Ja tämän tilanteen kanssa me nyt sitten elämme. Ja jos ajatellaan noita vuotodokumentteja, niin siellä varmasti tulee vieläkin, tai on olemassa, jos niitä pääsee sitten julkisuuteen näkemään, niin paljonkin vielä ikävämpiä asioita. Yksi on se, että mitä nyt tapahtuu sitten Venäjällä,
kun paljastuu, että Yhdysvaltain tiedustelu on, sillä on sisäpiirin tietoa, eli sieltä Kremlistä ja maanpuolustusvoiman johdosta, ja niin sieltä vuotaa kaikki sotasuunnitelmat, mitä Venäjä tekee, niin kyllähän se nyt varmaan aiheuttaa sen, että nyt näitä, jotka on yhteistyössä ja antaa Yhdysvalloille näitä tietoja, niin niitä nyt haetaan kuumeisesti, eikä tarvitse epäillä, että heidän kohtalonsa tulee olemaan hyvin kauhea. Tämä niin kuin on vain jatkoa sille, mitä Yhdysvalloissa nyt on tapahtunut, eli toisin sanoen niin nämä turvallisuusnäkökohdat, niin niissä on tullut hataruutta. Yhdysvaltoja siis johtaa nämä turvallisuuselimet käytännössä. NSA on se kaikkein suurin, sitten on CIA ja sitten on näitä jotakin tiedusteluelimiä, joita Yhdysvalloissa on aika monen joukko. Ja niitä johtaa aika lailla itsevaltiaat johtajat, jotka on hyvinkin luulee olevansa koko maailman johtajia. Ja nyt heidänkin tämä tieto lähteensä voi vuotaa siis salaiset dokumentit ihan jostakin sotilastukikohdasta, joku työntekijä pystyy ne saamaan käsiinsä. Niin varmaan voi sanoa, että ei nyt ihan putkessa ole tämä homma. Mutta ennen kaikkea sen seuraukset, mitä siitä seuraa, kun esimerkiksi Egypti, kaikki nämä, jotka pitäisi olla Yhdysvaltain liittolaisia, niin voivatko he luottaa Yhdysvaltoihin missään asiassa, jos paljastuu, että Yhdysvallat ei luota heitä missään asiassa, vaan salakuuntelee ja vakoilee heitä joka tavalla. Ja tämä on varmasti, tämä ei ole mahdollista, jos ei Joe Biden ole valtuuttanut. Ja tämä Biden hallinto ole sen hyväksynyt. Tai sitten se olisi tietysti vielä pahempi homma, että jos ei niillä ole enää, Joe Bidenillakaan, enää mitään sanottavaa, että nämä turvallisuuselimet toimii niin kuin ne haluaa. Mutta kyllä virallisesti ainakin täytyy olla Joe Bideninkin hyväksyntä. Ja jos ajattelette, kun näitä vuotoja tulee, mitä tahansa tulee, tiukkoja paikkoja, niin Joe Biden vaan pakenee jonnekin ihan muualle. Hän ei siis yhtään johda Yhdysvaltoja, ei puutu näihin mihinkään, ja meidän media ei ota sitä edes puheeksi. Siis tämä on vaarallista, että meiltä salataan tämmöisiä perusasioita. Meillä on koko ajan ollut tämä, ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän mediaan luottaminen on lähes mahdotonta. Siis vaikuttaa siltä, että tosiaan Yhdysvaltain tiedusteluelimet ja näiden kytköksissä yhteen poliittiseen ryhmään oleva media, niin se sanelee Suomen uutistarjonnan ja näkökulman, mistä Suomessakin puhutaan. Ja näin ollen meillä on nyt ongelma. Meillä on ollut virhearviointeja Ukrainan suhteen ja monen muunkin asian suhteen. Ja me näemme nyt, että kun piti tuo Mika Aaltolakin sillä lailla ihannoi tätä Joe Bidenia ja piti nämä transatlantin suhteet, muistatte kauhean puhe siitä, että kun se voitti, niin nyt ne on pelastettu ja kaikkia katin kontit. Nyt näyttää siis siltä, että niitä ei kerta kaikkiaan ole, ei kukaan enää tunnu luottavan Yhdysvaltoihin. Miten sä voisit luottaa, jos sun pitäisi luottaa johonkin, joka sun selän takana vakoilisi sinua ja pimittää sinulta tietoja. Siis kyllä tämä antaa kuvan Yhdysvalloista, ainakin Joe Bidenin hallinnon aikana. Tämähän oli Obaman aikana ihan sama homma, siellä Merkelin salakuunneltiin ja kaikkea sellaista. Mutta kun media ei puhu näistä, eikä niitä tuoda otsikoihin, niin ihmiset ei tajua. Kysymys, mikä on oikein ja väärin, se hämärtyy. Ja se on hämärtynyt. Siis tällainen yksipuolinen toiminta, se siis on jo pitkän aikaa ollut, että näissä moraalis-eettisissä kysymyksissä, mikä on oikein ja väärin,
niin niissä luistetaan, kun on tietty poliittinen tarkoitushakuisuus. Ja tämä on hyvin vakava kysymys. Jos haluatte minun kanssa miettiä näitäkin asioita, niin älkää epäröitä. Tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni heräisi nyt tämän ymmärtämään, miten kauhea tämä tilanne on. Miten meidänkin media, se ei kerro meille sitä, mikä on totta, eikä se yritäkään selvittää. Meidän mediasta ja koko Suomesta on tullut tämän yhden amerikkalaisen poliittisen ryhmän, ääriryhmän tämmöinen koekenttä, miten paljon ihmisiä voi aivopestä. Ja ajatelkaa, että meidän niin kuin vasemmisto, joka aikanaan on ollut, jos joku, niin Yhdysvallat on ollut sen vihollinen. Eikä se aikaisemmin ollut kiinni siitä, että onko se republikaanit vai demokraatit. Myöskin demokraateista he eivät ole tykänneet, kapitalistista Yhdysvaltoja he eivät ole tykänneet. Niin nyt tämä vasemmistokin on vaiennut kokonaan ja mennyt Sanna Marinin johdolla tämmöiseen Amerikan suosimiseen ja silmät ummessa menemiseen. Eli tämän jälkeen, kun nämä vuodot on meillä, olisihan se pitänyt tietysti silloin Obaman aikaan jo tehdä nämä johtopäätökset. Eli tämä on jatkunut tämä toiminta, niin kyllä se on niin, että Yhdysvaltain hallintoon ei voi luottaa ollenkaan. Se on vakava paikka, kun me ollaan nyt NATO-jäseniä ja NATOn toiminta perustuu Yhdysvaltain toimintaan. Niin kuin tämä edellinen presidentti sanoi, että se ei toimi. Niin kauan kuin NATO on riippuvainen vain Yhdysvalloista, niin Yhdysvaltain intressit on ristiriidassa Euroopan ja NATOn maiden intressien kanssa, koska Yhdysvalloissa on ihan intressi sinne Kiinaan ja muualle, ja nytkin se on tilanne siellä hyvin huolestuttava. Mutta joka tapauksessa Yhdysvalloilla on ihan omat intressinsä, niin silloin NATO-maiden ja Euroopan pitäisi hoitaa oma puolustus. Silloin se ei ole kiinni amerikkalaisten tahdosta tai intressistä. Ja nyt on osoittautunut, että tämä Eurooppa on laiminlyönyt koko sotilaspuolustuksensa ja järjestelmänsä ja tuudittautunut vaan tämmöisen ydinsuojan varaan. Ja onko sitä ydinsuojaa? Uskotteko te nyt tosissaan, että jos esimerkiksi Venäjä ampuisi yhden Iskar-ohjuksen vaikka Suomen eduskuntaan, kun siellä on täysi istunto ja se eduskunta tuhoutus, niin NATO-maat ja Yhdysvallat laukaisisivat ydinaseet ja aloittaisivat ydinsodan. Ei tunnu ollenkaan todennäköiseltä. Eli kysymys on siitä, että Venäjälläkin on kyky ihan tavanomaisin asein tällä hetkellä tehdä iskuja. Hyvin vakaviakin iskuja. No, jäädetäänpä näitäkin asioita miettimään, mutta tässä on niin kuin valtava kolaus siihen, että voidaanko me uskoa meidän mediaa ylipäänsä. Ja nämä asiantuntijat, miten voi olla mahdollista, että ne on enemmänkin asiaa tuntemattomia. Pitäisikö olla haastattelu, että haastatellaan asioita tuntemattomia. Vähän sanookin nämä meidän haastateltavat aina, että he perustavat asiansa julkisiin lähteisiin. Käytännössä siis samoihin lähteisiin kuin kuka tahansa, Matti Meikäläinenkin voi tehdä. Ja mikä tekee heistä sitten asiantuntijoita? Ja nyt nämä dokumentit tosiaan paljastaa, että on ristiriita, että nämä asiantuntijat eivät ole ollenkaan perillä asioista. Ja ennen kaikkea tämä tämmöinen ihmeinen romanttinen suhde Yhdysvaltoihin että, ja tämmöinen usko, että kun siellä on yksi poliittinen ryhmä vallassa, niin mitään ongelmia ei ole ja kaikki on hienosti. Ja sen ryhmän kaikki asiat pitää peitellä, eli täydellistä tämmöistä diktatuuria. Kyllä tämä on aika vaarallinen kysymys ja vaarallinen tilanne, mihin me ollaan jouduttu. Ja meidän täytyisi saada myöskin kysymyksiin vastauksia.
toivottavasti nyt saadaan edes hallitus, joka jotenkin lähtisi hoitamaan meidän asioita. Niin, että saataisiin niitä monia asioita, jotka on nyt suuria ongelmia Suomessa, niin myöskin ratkaistua. Kiitoksia teille ja jatketaan näidenkin asioiden äärellä. Kiitos paljon. Hei hei.